Esimerkiksi jos olet kaksiulotteinen olento, sulla ei voi olla sekä suuta että pyllyreikää. Koska silloinhan siitä pitäisi mennä, se olisikin kaksi erillistä liikkio-osaa, mikä niitä pitäisi yhdessä. Samalla tavalla me voidaan tässä kolmiulotteissa maailmassa, jos meillä olisi se neljäs ulottuvuus, niin on paljon sellaisia asioita, jotka ei pystyisi täällä tapahtumaan. Fysiikka ei voisi toimia niin kuin se toimii ja niin edelleen. Eli tämmöistä niin neljättä ulottuvuutta tällä lailla ajateltuna, jota ihmisiä voi tuosta vaan noin astua, ei ole olemassa. Taas tämä kuluttajavaroitus tässä puhunut vasta puusta tipahtanut simpanssi, että tämä ei ole meidän, meidän niin kuin lopullinen täysin varma tieto, mutta tämä on niin kuin se yleinen käsitys, tämmöistä neljättä ulottuvuutta tässä mielessä ei voi olla.